Morjesta vaan kaikille sinne ruudun taakse. Se on missä täällä tekemässä kommentaroa Ja tosiaan, nyt alkaa sitten Suomi Gaming uudestaan taas jälleen aivan uudella kokoonpanolla. Eli tosiaan, minä ja Finarskat ostetaan nyt tätä Suomi eli upataan tänne videota ja kaikkea muuta mahdollista. Ja tää video tosiaan tulee nyt Suomi meikan omalle kanavalle. Eli tosiaan siis meikan omat kanavalaiset tai omat tilaajat, jos ei tiedä mikä Suomi Gaming on, niin Suomi Gaming on suomalainen community jota, jonka ylläpitäjänä on nyt minä ja Finarskat siis. Ja Tota, me alettiin nyt sitten uudestaan pitämään tätä Suomi Gamingia ylhäällä ja upataan tänne sitten teidän videoita. Eli tosiaan, tää on kanava, minne upataan teidän videoita pelkästään. Meiltä ei tule mitään muuta kuin jotain ilmoitusvideota tai jotain, jotain turhaa saippaa. Saipaa, saipaa, ihan sama. Mutta tosiaan meikän kanavalla olevat, käykää subaamassa Suomi Gaming ja Finars, katsomaan laitan linkit tonne deskiin. Ja sitten taas Suomi olevat katsojat, niin jos te tiedä kuka mä oon, niin mä oon tosiaan niin suomalainen YouTuber, ja YouTube ja teen YouTubeen videoita tulee aina sille pari kolme viikossa tai jotain sitä luokkaa. Ja yleensä tulee jotain kodisniputusta ja kaikkea muuta vasta, eli sniperi kuitenkin on, jos tulee kodivideota. Mutta yritän monipuolistaa mun kanavaa, niin mutta anyways, jos meidän kanava kiinnostaa, niin käykää sitten tsekkaamassa se. Ja tosiaan, elikkä, mitä mulla nyt olisi teille kerrottavaa? Niin nämä standardit on samat kuin viimeksi. Meillä on mä nyt ollut tosiaan ne standardit esillä koko videon ajan, mutta mä nyt kertaan ne sitten teille sille kuulolle ne standardit. Elikkä videon pitää olla vähintään kaksi minuuttia pitkä. Eli toisin sanoen, jos video on vaikka 1,59 minuuttia, niin siitä mä ei upata valitettavasti. Ja videossa täytyy olla kommentary, ellei se sitten ole mikään minitake tai montake tai episode tai mikään vastaava. Mutta siellä täytyy olla se kommentary. Sitten sen pitää olla 720p laatuinen video, se ei saa olla 1080p, sen pitää olla 720p justiinsa. Ja sitten laadukas äänenlaatu pitää olla, eli ei mitään surinoita tai muuta videohaittavia haittavia ääniä videossa. elkä toinen sanoen, jos sä nyt oot käyttämässä koiraa lenkillä ja teet samalla kommentoida, niin sitä en suosittele, koska sieltä kuuluu kaikki ulkona oleva viima tai jotain vastaavaa. Enkä myöskään suosittele sitä, että jos teillä nyt on joku sun kaveri huoneessa, niin silloin kannalla tekemään mitään kommentaria. Ja sitten videon pitää olla 30 fps ja ei varmaan muuta erikoisempaa. Ainoa mikä pitää sanoa vaan, että jos teillä on siinä Tota, videossa joku biisi taustalla tai ihan missä vaan. jos teillä on siinä videossa joku biisi, niin laittakaa se biisin linkki tosta, niin me katsotaan sitten, onko se siinä copyrightia vai ei. Koska me ei haluta tuonne kanavalle nyt minkäännäköistä ja sun muuta. Ja sitten editit ja montaket, niin montaketten pituus pitää olla vähintään kaksi minuuttia, niin kuin ton normivideonkin. Ja sitten tietenkin, no jos on minitake, niin kyllä me nyt upataan lähinnä kaikki montaken tyylistä editit, jne. Mutta tosiaan, Eli me katsotaan siis joka video, mikä me upitaan. Ja me katsotaan, että siellä on äänenlaatu kohdalla, ja jos nyt nää standardit ei täyty, niin me ei silloin välttämättä upita sitä sun videotas. Ja sitten, tota, jos sä haluat lähettää videon tänne kanavalle, niin tota, silloin sun pitää olla tilattuna tää Suomi Gaming. Mutta joo, Eli viimeinen asia sitten, minkä meikäläinen haluaa sanoa, niin tuolla videon deskissä on nyt sitten linkki sinne, mistä te laitatte videot meille päälle, Eli mitä tää homma nyt hoituu? No siellä on sellainen Google-dokumentti siellä deskissä, tai linkki sinne semmoiseen paikkaan, missä on se Google-dokumentti. Ja sinne sitten syötätte ne, että minkä, minkä tyyppinen on video, mistä pelistä on. Ja sitten se video pitää olla joko upattuna YouTubeen julkiseksi tai piilotetuksi. Niillä ei oikeastaan mitään väliä, että onko se upattuna julkiseksi vai piilotetuksi. se ei vaan ole mitenkään niin kuin yksityisessä tai mitenkään tälle. Eli sen pitää olla niinku julkinen tai piilotettu. Mutta joo, eli ei, ei meikäläs muuta. Toivottavasti ne nautit tästä ja toivottavasti saadaan nyt taas Suomi Gamingin hyvään nousuun. Ja aina unohtu mainita tuossa kommentoilla aikana, että me upataan nyt vanhat videot ilta pois. Eli me upataan nyt video per päivä, koska meillä on noita vanhoja videoita niin paljon upittavana. Että niitä tulee varmaan kaksi videota joka päivä. Eli pysykää tarkkana, sinne tulee nyt tosi paljon videota. Me ollaan upittu piilotuks tosi monta videota, mutta te lähetelkää niitä videoita ihmeessä. Ja ei meikäläs nyt enää muuta. En piinaa teitä tämän kauan. Tilatkaa meidän kanava, tilatkaa Arskan kanava, tilatkaa SuomiGaming, jos siis teitä kiinnostaa, en tietenkään pakota teitä tilaamaan, mutta ei meikäläis muuta, meikäläinen kiittää ja kuittaa ja se on moro!